sekä kasvinviljely että kotieläintalous perustuu peltoviljelyn tuottoon ja sen takia peltoon pitää kiinnittää huomiota. Kotieläintiloilla, lypsykarjatiloilla, niin hyvin kannattavilla lypsykarjatiloilla niin tulee paljon säilörehusatoa ja kasvinviljelyssä suoraan se kannattavuus on ensimmäinen tekijä siellä hyvän kannattavuuden tavoittelussa on saada olosuhteista riippuen niin mahdollisimman hyvä sato, tietysti suhteessa panoksiin. Tästähän me sitten päästään siihen, että kun pelto on tärkeä tuotannontekijä, niin pellon kasvukunnolla on iso merkitys ja siihen pellon kasvukuntoon pitää kiinnittää huomioon. Se tuo lisää tuloja ja samalla hyvä kasvukunto vähentää kustannuksia. Ja jotta me pystyttäisiin sitä omassa toiminnassa suunnittelemaan niin sitä omaa tekemistä, niin omat käytössä olevat pellot pitää tuntea hyvin ja tietyllä tavalla meillähän on nykyisin tehdään töitä isoilla traktoreilla ja ne on suhteellisen, voisiko sanoa, tunnottomia monissa työvaiheissa, missä riittää tehoa ja vetokykyä ja kaikkea muuta. Ja sieltä ylhäältä katsottuna niin asiat voivat näyttää erilaiselta kuin sitten ihan läheltä katsottuna. Eli jalkautuminen pellolle on hyvin tärkeää, että pääsee hyvään tuntumaan. Siihen tarvitaan välillä myös lapio. Sitten näitä kasvustohavaintoja, mitä on tehty. Sittenhän meidän pitää miettiä, että tehdäänkö me analyysejä, että me päästään vähän syvällisemmin, eli viljavuusanalyysiä tai sitten kasvustosta ravinneanalyysiä, että nähdäänkö, että onko siellä jotain puutteita tai onko kaikki asiat hyvin. Sitten meillä on nämä erityyppiset satokartat. Ja sitten tietyllä tavalla siihenkin pitäisi jotenkin panostaa nuorten ja vähän vanhempien, että hiljainen tieto niiden peltojen tilasta jotenkin siirtyisi. Useita peltoja on viljelty kymmeniä ja satoja vuosia ja niistä on paljon niin kuin kertynyt tietoa, mutta se tieto aina välillä katkeaa siihen, että se ei siirry seuraavalle käyttäjälle samassa muodossa. Osittain siihen tietysti liittyy se, että se pellon omistus muuttuu ja jos se pelto muuttuu ihan, niin ei siirry perhepiirissä, niin se hiljainen tieto katkeaa ja sen seurauksena sitten se uusi viljelijä aloittaa sen hiljaisen tiedon keräämisen niin uudestaan ja tietyllä tavalla joutuu opettelemaan sen pellon uudestaan. Että siihenkin pitäisi, tähän hiljaisen tiedon siirtyyn liittyy tärkeänä osana nämä Heikin mainitsemat muistiinpanot, koska ne muistiinpanot on sellaiset, joihin voi joku palata sitten, vaikka tämä varsinainen viljelijä olisi niin jo ihan haudan puolellakin, niin sitten voi katsoa, että minkälaisia tietoja on olemassa. Sitten tietysti pitää ajatella, että jos lähtee kehittämään sitä peltoviljelyä ja sitten lähtee kehittämään omia peltojaan johonkin suuntaan, niin ilman mitään tämmöistä dataa on lähes mahdoton kehittää. Eli jos ei tunne, niin ei tiedä, mitä pitää tehdä. Meillähän on ne tämmöiset tyypilliset perussäännöt peltojen niin kuin tuntemisesta, että ensin tutkit vesitalouden, eli kierrät ojat ja tutkit salaojat ja sitten katsot maalajit ja sitten katsot tiivistymät ja niin edelleen. Eli jotain on pakko kerätä tietoa ennen kuin pystyy mitään tekemään. Useimmat meistä haluaa huipuksi tässä peltojen tuntemuksessa ja peltojen tuntemuksessa, jos haluaa niin kuin huipuksi, niin täytyy olla joku tietoperusta. No, tuossa on
pienviljelijän käsikirja vuodelta 1912. Silläkin pääsee jo melkein, niin kuin, siinäkin oli jo niin tietoperusta, että sillä pääsee niin kuin jo aika pitkälle. Toinen, mitä tarvitaan, että pystyy tekemään havainnointia, niin on harjoitteleminen. Eli silmä oppii ja tottuu, näkee ja pystyy tekemään havaintoja, jos havaintoja tekee paljon. Ja se vaatii ihan konkreettista harjoittelemista, eli siellä pellolla pitää kiertää ja tehdä niitä havaintoja, kirjata asioita muistiin ja miettiä, että menikö tämä oikein tai onko tässä jotain sellaista, että olenko minä ymmärtänyt asian oikein. Ja kolmas asia, mikä sitten auttaa huipuksi tulemisen tässäkin peltohavainnoinnissa, niin on yhteisön tuki. Täällä pienviljelijän käsikirjassa Kuno Brander kirjoittaa aika hauskasti sillä tavalla, että on hyvin tavallista, että maanviljelijä ei tunne lähimpien naapuriensa viljelysmaita, karjaa eikä muuta taloutta. Talossa on kyllä tullut käytöä, mutta vain pihassa ja pirtissä. Toisin paikoin pidetään melkeinpä sopimattomana urkkimista, jos pitemmälle mennään. Mutta lähimmässäkin ympäristössä on kuitenkin paljon vähällä vaivalla saavutettavaa oppimista. Retkeilyt maamiesten kesken jo kokemuksen kautta huomatut hyvin tehokkaiksi ja virkistäviksi keinoiksi aikaa seuraamiseen, eli yhdessä pohtiminen on valtava tuki. Mustiala osallistui 2 vuotta sitten vehnän satokilpailuun ja mä jäin roikkumaan WhatsApp-ryhmään, jossa Suomen huiput pohtivat peltoviljelyjuttuja, eli nämä, jotka satokilpailuun osallistuivat. Huippuviljelijöitä ja nämä viljelijät ottaa aivan ennen kokemattoman määrän valokuvia siitä, mitä ne tekevät. Siellä on lapioa ja orasta ja traktorikuvaa, ja sitten ne jakaa niitä kuvia toisille ja kysyy toisilta, että mitä mä tein pieleen, menikö tämä hyvin, mitä mä tekisin, kun nyt on tämmöinen tilanne. Ja se yhteisön tuki todennäköisesti auttaa heitä tulemaan entistä paremmaksi. Eli nämä 3 juttua pitää vähän osata, sitten pitää paljon harjoitella ja sitten pitää olla kavereita. Ja näillä 3 päästään tässäkin asiassa huipuksi. Taloussuunnittelussahan on periaatteessa 3 tasosta suunnittelua. On tämmöistä strategista pitkän tähtäimen 5-15 vuotta suunnittelua, on vuosisuunnittelua, on kuukausi-, viikko-, päiväsuunnittelua. Eli edetään tällaisella tasoilla. Strategisella tasolla niin peltojen kunnon tai peltojen tuottokyvyn tietäminen on hyvin tärkeää, koska tämmöisessä taloudellisessa ja tuotannon suunnittelussa niin keskisatotaso on suunnittelun perusta. Se vaikuttaa kaikkeen, ja useimmiten kun lähdetään tämmöistä pitkän tähtäimen suunnitelmaa tekemään, niin aina tulee innostus nostaa satotasoja, eiköhän me päästäisi vähän parempaan. Mutta tietyllä tavalla sen satotasojen noston pitää perustua johonkin. Eli siellä täytyy olla perusta takana. Eli tehdään. Ja silloinhan se tekeminen, että satotasot nousisi, niin pitäisi perustaa peltojen kunnostukseen. Ja tämmöiseen strategisen tason suunnitelmaan, 5-15-vuotissuunnitelma, niin oikeastaan pitäisi kuulua tämmöinen peltojen kunnostus suunnitelmallisesti. Eli käydään niitä ongelmakohtia läpi ja otetaan vuosittain käsittelyyn joku tietty peltolohko ja laitetaan se niillä taidoilla ja kyvyillä kuntoon, mikä sillä hetkellä on. Ja tehdään, niin kuin ainakin pyritään, että se pelto päästään parempaan kuntoon. Tässä meillä on syysvehnälohko, jossa tehtiin ennen tätä syysvehnän kylvää tällaista
perustavaa laatua oleva kunnostustyötä. Eli tässä tien varressa oleva oja kaivettiin ja sinne tehtiin sitten täydennyssalaojitusta, koska tämä tiepuoleinen osa, missä nyt oli vähän heikompi orastuminenkin, niin siinä on meillä ollut aika pahat tiivistymät ja niiden seurauksena siinä on tosi paljon vesi seisonut, mutta kaikkia paikkoja ei voi korjata kerralla, joten tämmöisen strategian tason suunnittelun peltohavaintojen perusteella kuuluu myös tämä kunnostussuunnitelmien tekeminen. Vuosisuunnittelun tuotantosuunnittelussahan on tietysti viljelysuunnitelma, joka on niin kuin ihan, jossa katsotaan mitä panoksia ja mitä tehdään ja mitä käytetään. Ja sitten tietyllä tavalla erityyppiset niin laskelmat, pitää laskea taloutta, pitää laskea rehuja, pitää laskea työvoimaa tai näitä. Itse olen yrittänyt niin kuin lähinnä tämmöisten rehutilanteen selvittämistä varten jo ennen kuin satoa on korjattu, niin analysoida sitä, että mihinkä tasoon säilörehusatotaso menee. Mustialan pellolla on tämmöisiä mystisiä keppejä, jossa on senttimetrit ja ihan jokaisena sadepäivänä ei tarvitse mennä tuonne kepin luokse asti. Voi ottaa valokuva, niin näkee, että missä mitassa se on. Ja nämä tietyllä tavalla muodostaa myös semmoista ennustetta, että mihinkä säilörehun satotaso voisi nyt mennä. Ja sitten jos me tarvitaan jotain korjaavia liikkeitä tehdä, esimerkiksi, että me jouduttaisiin ostamaan säilörehua, niin sitten voidaan jo ensimmäisen sadon muodostumisen yhteydessä miettiä, että pitäisikö etsiä jostain luomusäilörehupeltoja lisää, joista voitaisiin lähteä tekemään, tai löytyisikö joku kumppani, jolta voitaisiin ostaa vielä pikaisesti. Eli sen takia tämän tapainenkin havainnointi, tämä on ehkä osa tämmöistä vuosisuunnitelmallista. Mutta tietysti sieltä satotiedoista tai kaikesta siitä satotiedosta muodostuu myös tämän vuosisuunnitelman pohja. Tässä on yksi tällainen peltodatan tuloste, jossa näkyy meidän Riuskanojan lohkon niin kuin erilaisia tilanteita ja eri vuosilta. Tuossa ylemmässä kuvassa näyttää olevan sademäärä, mutta tästä näkyy nyt paikkoja, mitkä on hyviä tai huonoja, joihin voisi kiinnittää huomiota ja minkälaisena vuonna on niin kuin hyvää tai huonoa. Että mikä on. En lähde tulkitsemaan tätä enempää, koska tämä ei kuulu mun vahvuusalaan tämän tulkitsemaan. No sitten meillä on niin kuin, tietyllä tavalla sitten kuukausia, viikkoja, päiväsuunnitelmat ja niihin sitten tietysti nämä satokomponenttien määrittäminen, mutta erityisesti sitten näissä itse koen, että näissä erityisen tämmöiseen niin kuin, saataanko nopeeseen lopputulokseen, jos haluaa päästä, niin silloin on nämä karttapalveluiden niin kuin hyödyntäminen. Eli nyt kun lähtee niitä satokomponenttia mittaamaan, niin tässä voi pikkusen katsoa kartalta, että missä päin pitää liikkua, ettei ihan mene parhaimmille paikoille helpoiten. Tässä on, koska tämä ei jossain heinäkuun puolen välin paikkeilla meidän museolohkon kevätvehnä helmi tältä vuodelta. Tuo tumma sininenhän tarkoittaa, että siellä on ollut kova kasvu ja sitten tuolta löytyy ne paikat, missä ei. Eli kasvu on ollut tässä tapauksessa kovin tasainen, eli ei tässä ole tarvinnut kauhean paljon paikkoja etsiä, mutta onhan nämä kartatkin hyviä.